Tässä Yleisradio TV2, täällä jälleen Ruokolahti. Pyöräilyn pohjoismaisen mestaruuskilpailun viimeinen kilpailupäivä ja päivän ohjelmassa miesten henkilökohtainen mestaruuskilpailu. Reitti on täsmälleen sama kuin eilen naisten ja nuorten kilpailuissa, eli tuo 12,5 kilometriä, mutta tänään se kierretään peräti 15 kertaa, joten kokonaispituutta tulee 187,5 kilometriä. Sää on hieman pilvipoltainen aamulla kello 9, kun kilpailu täällä on alkamassa. Mukana on kaikkiaan 90 kilpailijaa. Näitä Pohjoismaiden mestaruuskilpailuja on poljettu aina vuodesta 1913 alkaen, eli nyt alkaa miesten henkilökohtainen kilpailu 67. kertaa. Ruotsi on ollut kautta aikaa paras ottamalla 29 mestaruutta, 33 hopeaa, 24 pronssia. Tanska hyvänä kakkosena 25 mestaruudellaan. Norja on yltänyt voittoon 8 kertaa ja Suomikin 4 kertaa. Tänään Suomen maajoukkueessa polkevat Pasi Hotinen, Miika Hietanen, Joona Laukka, Kari Myyryläinen, Juho Suikkari. Heidän numeronsa ovat 1–5. Ja heidän lisäkseen Suomea edustavat Kai Orpana, Vesa Mattila, Jyrki Terävuo, Harri Hakala, Jarno Kauppila, Tapio Niemi, Petri P. Leppänen, Petri K. Leppänen, Esa Toliander, Jukka Vesalainen, Janne Varala, Janne Mäki, Patrik Hänninen, Jyrki Tujunen, Stefan Wakström, Olavi Kaarela, Esko Salminen, Pasi Bränny ja Juha Kakko. Ja niin kilpailijajoukko lähti taipaleelle ja edessä 187,5 hikistä kilometriä. Todella kova on tämä pyöräilykilpailijoiden urakka, mutta vielä kovempi se on sitten, kun mennään todellisiin arvokilpailuihin, eli maailmanmestaruuskilpailuihin. Silloin radat ovat selvästi vaativampia kuin mitä ne esimerkiksi täällä Ruokolahdella tänään ovat. Jos verrataan esimerkiksi tämä Ruokolahden rataa ja viimevuotista Norjan Mangerissa suoritetun kilpailun rataa, niin aivan erityyppiset. Siellä oli todella 3 kovaa nousua, jossa kaikkein kovimmassa oli korkeuseroa lähes 200 metriä. Ja sitten kun mennään tuonne Keski-Eurooppaan, ja monethan meistä suomalaisistakin ovat viime viikkoina voineet seurata Ranskan ympäriajoa kuvallisesti, niin sitten sitä vasta radat kovia ovat. Siellä ovat nousut todella hurjia ja laskutkin ovat niin hurjia, että monta kertaa kun suomalaiset ensimmäisen kerran menevät tuonne Keski-Euroopan kilpailuihin, niin ei kovin paljon kai liioittele, jos sanoo, että hieman pelottaa noissa laskuissa. Niin siellä voidaan sanoa, että suomalaiset ovat kovilla sekä mäkeä noustessa että mäkeä laskiessa, ja tuolla alamäissähän vauhti nousee parhaimmillaan lähes 100, joten todella kovaa mennään. Tänään ajetaan joka tapauksessa helpohkolla radalla, mutta toivon mukaan kilpailuun tulee niin paljon vauhtia, että joukko hajoaa. Eilen naisten ja nuorten kilpailussa ryhmät pysyvät melko yhtenäisenä aivan loppuvaiheisiin asti, mutta nuorten kohdalta sitten kuitenkin mestaruus loppujen lopuksi ratkesi 3 ajajan kirikamppailussa, ja toivon mukaan tänään tosiaan vauhtia pidetään. Jos hieman katsotaan kilpailijoiden saavutuksia tämän vuoden ja aivan viime aikojen osalta, niin suomalaisten osalta ensinnäkin todettakoon Pasi Hotinen, Suomen mestari, Kari Myyryläinen, SF2, viime vuonna PM6, aika-ajon hopeamitalimies ja monia muita saavutuksia Kapalla on, joka kokeili myös ammattilaisena 80-luvulla. Ja myöskin muita ex-ammattilaisia on mukana. Numerolla 40 ajaa Karin kova kilpakumppani Lars Wahlqvist, joka aikoinaan ajoi italialaisessa ammattitallissa. Ja sitten numero 44 Patrick Serra, joka myöskin ajoi Italiassa ammattilaisena. Molemmat ovat Ruotsin joukkueessa mukana, ja etenkin Serra on erittäin nopea, jos jää loppukirjassa. Taas vastaavasti Wahlqvist on erittäin vahva irtioottoajaja. Jos vielä mainitaan muita vahvoja ruotsalaisia, niin Mikael Andersson numerolla 33 on Ruotsin aikajomestaruuskilpailujen pronssimies ja tämänvuotisen Post Giro-etappiajon voittaja. Numero 31 Jan Karlsson, aikaajon 2 ja keväällä Niedensachsenin ympäriajossa hienosti 2. Sitten numero 35 Allen Andersson on viimevuotinen PM-kilpailujen pronssimitalin mies. Ja sitten numero 43 on Niklas Kinåker,
yllätysmestari Ruotsin mestaruuskilpailuissa viikko sitten. Ja Stefan Andersson oli Ruotsin mestaruuskilpailussa viime viikon vaihteessa 3. Hän ajaa numerolla 47. Siinä näistä ruotsalaisista. Norjalaisista on huomioitava numerolla 51 polkeva Espen Brauer, joka viime vuonna PM-kilpailuissa otti hopeamitalin. Tämän vuoden Norjan mestari Bo Andre Nantvedt polkee numerolla 54. Ja Norjan aika-ajon tämän vuoden mestari Björn Stenesseen numerolla 55. Ja norjalaisista erittäin kova on myös numerolla 63 polkeva Finn Vegard Nordhagen, aika-ajon pronssimies ja maantien hopeapoika. Tanskalaiset ovat kaikkein pienimmällä joukkueella mukana. Tähän kilpailuhan saa jokainen maa asettaa ensin maajoukkueen 5 ajajaa ja sen lisäksi 20 ajajaa vielä maajoukkueen lisäksi. Tanskasta on kuitenkin mukana vain 15, mutta erittäin vahvoja nimiä heillä on. Numerolla 76 polkee Klaus Böller, viime vuoden Pohjoismaiden mestari, siis puolustaa mestaruutta. Numero 81 Mikael Uldhammer, tämänvuotinen aika-ajon pronssimies. Ja sitten numero 83 Kim Markussen, maantieajon tämänvuotinen Tanskan mestari. Ja numerolla 90 Lars Michaelsen, tämänvuotinen maantiemestaruuskilpailun 2. Siinä noita parhaita tanskalaisia. Ja norjalaisista tietenkin muistetaan vielä 71 numerolla polkevaa Joni Säter, viime vuoden Pohjoismaiden mestari, Norjan tämän vuoden aika-ajomestari ja maantie 3. Erittäin vahva, kova tekijä siis. Ja jos vielä hieman menneistä puhutaan, niin muistettakoon sekin, että Pohjoismaat ovat maailmanmestaruuskilpailujen tasolla amatöörien puolella viimeksi pärjänneet hyvin 87, jolloin Tanskan Alex Pedersen otti amatöörien MM-kilpailussa pronssimitalin ja siirtyi tietenkin sen jälkeen sitten ammattilaiseksi. Kärki tällä hetkellä hieman jo hajoamassa. No totta kai tämä on pientä kokeilua. Kuuluu pyöräilyn luonteeseen, että heti alkuvaiheessakin lähdetään kokeilemaan vauhtia. Ja kun kilpailijoita on perät 90, on selvää, ettei kovin suuria ruuhkia mielellään edes pidetä tuolla. Miesten kilpailun ensimmäinen kierros ajettiin todella kovaa 16,5 minuuttiin ja toisen kierroksen puolenvälin paikkeilla muodostui sitten kuvassa oleva 9 miehen kärkijoukko, jossa ovat mukana suomalaisista Pasi Hotinen ja Juho Suikkari, Ruotsin 3 edustajaa Kent Nilen, Mikael Andersson, Magnus Knutsson, Norjan Kjetil Christiansen ja tanskalaisista maajoukkueen mies Klaus Möller sekä Mark Jakobsen ja Wang Skarling. Tuon ryhmän yhteistyö, kuten Kovakin kertoo, on pelannut aika hyvin. Hetken kuluttua täyttyy jo 3. kierros, eli puolisentoista kierrosta joukkue on pysynyt tässä koostumuksessa. Toisen kierroksen päättyessä ero pääjoukkoon oli 43 sekuntia. Ja ilmeisesti samaa luokkaa tälläkin hetkellä tuo ero on. Ja siinä on tosiaan kaikista maista edustajat. Ruotsi ja Tanska ovat 3 edustajalla, Suomi 2 ja Norjalta on vain 1 ajaja. Ja usein tällainen irtiotto, missä on tasaisesti kaikista maista, niin saattaa jopa ratketa koko kilpailu näinkin aikaisessa vaiheessa. Mutta pääjoukko tulee siinä ja tuo ero on edelleen tuommoinen reilu 40 sekuntia. Ja erittäin mielenkiintoisia ajajia tuossa irtiottojoukossa on. Siinä on erittäin nimekäs Mikael Andersson, joka ajaa numerolla 33. Postkiiron voittaja, sitten puolustava mestari Klaus Möller ajaa numerolla 76. Ja sitten erittäin vahva ruotsalainen on myöskin numero 37 Magnus Knutsson, joka oli voittamassa joukkueajoa. Ja näin tuo 3. kierros täyttyi ja se täyttyi ajassa 48.41 ja näin saamme hetken kuluttua sitten eron pääjoukkoon. Ja niin siellä vetovuoro jatkuvasti vaihtuu, niin kuin pitääkin, 9 miehen ryhmä. Siinä vetovuorot tulevat vain 9 vedon jälkeen, joten mukavasti siinä sitten saa olla myöskin peesissä. Tässä pääjoukossa sitten lähes kaikki mukana olevat muut osanottajat, ainoastaan jokunen on vasta keskeyttänyt. Kaikkiaanhan lähtöviivalla oli 90 kilpailijaa. Tällä hetkellä joukko ei vielä kovinkaan paljon ole harventunut, mutta selvää on, että harvenee melkoisesti ennen kuin yli noin 4,5 tunnin urakka on ohi. Ja näin
pääjoukko lähtee 4. kierrokselle ja on tuollaisen 47 sekuntia epävirallisen kelloni mukaan jäljessä johtavaa kärkiyhdeksikköä. Joten tämä 3. kierros on ajettu suurin piirtein samaa vauhtia sekä kärjen että tämän pääjoukon osalta. Ja tuossa tuo ero 47 sekuntia. Ja 3. kierros vei 16.19, eli erittäin kovaa mennään. 6. kierros on jo täyttymässä, eli yli 3. matkasta on ajettu. 3. kierroksen jälkeen tuo kärkiyhdeksikkö oli tuo 47 sekuntia pääjoukkoa edellä. 4. kierroksella pääjoukko teki melko mukavasti töitä. Ero 4. kierroksen täyttyessä oli 38 sekuntia. Ja 5. kierroksella tapahtui sitten kummia. Kärkiyhdeksikkö käytti tuohon kierrokseen melko paljon aikaa, 16.51, mutta ero pääjoukkoon kasvoi minuuttiin ja 45 sekuntiin, joten pääjoukossa ei ollut minkäänlaisia vetohaluja 5. kierroksella, ja näin vahvasti vaikuttaa siltä, varsinkin kun ennakkotiedot kertovat, että ero on edelleen lisääntynyt, että tämä 9 miehen kärkijoukko mahdollisesti ratkoo mitalit. Niin tämän 6. kierroksen puolivälissä niin ero oli jo 2,5 minuuttia ja koko tämä 9 miehen ryhmä tekee tasaisesti vuorovedellä töitä, ja kun pääjoukossa sitten laiskotellaan, niin se hetkessä tuo ero syntyy, ja lähinnä nyt norjalaiset siellä varmasti miettivät, että riittääkö kun yksi norjalainen on tuolla kärkijoukossa. Muutenhan Ruotsi ja Tanska varmasti eivät ole kiinnostuneet kiinni ajoon, eikä myöskään suomalaiset. Norjalaisista on paljon kiinni, miten tämä pääjoukon eteneminen tästä eteenpäin tapahtuu. Tällä hetkellä tähän 6. kierrokseen on käytetty jo yli 17 minuuttia, eli selvästi hitain kierros. Mutta selvähän on, että matkakin alkaa vähitellen painaa. 75 kilometriä on takana. 1.39.27. Ja Suomen Pasi Hotinen oli vetovuorossa, kun tämä kierros täyttyi, ja kello käy sitten pääjoukkoon, joka mitä todennäköisemmin on tällä hetkellä noin 3 minuuttia jäljessä. Niin, ja Pasi Hotinenhan on tämän vuoden Suomen mestari. Ruotsalaisista Mikael Andersson on joukkueajon Pohjoismaiden mestari viime vuodelta. Tämän vuoden Postiron kilpailun voittaja, Ruotsin aikaa jo 2. Magnus Knutsson, toinen ruotsalainen tuossa joukossa, on myös erittäin kova. Hän oli täällä voittamassa jo joukkueen mestaruutta Ruotsille. Tanskan Klaus Möller on tanskalaisista ehkä voimakkain puolustava Pohjoismaiden mestari. Ja suomalaisittain on tietysti sikäli Tainiokosken ja imatralaisten kannalta, että Pasi Hotinen ja Juho Suikkari, molemmat suomalaiset, jotka ovat tuolla irtiotossa, niin ovat Tainiokosken tähdenajajia. Ja täällä kotiyleisön edessä, jota tosin valitettavasti on kovin vähän vielä tällä hetkellä, mutta ehkä päivän mittaan sitten enemmän yleisöä tänne maalialueelle tulee. Joka tapauksessa sekä viime vuoden Suomen mestari Juho Suikkari ja tämänvuotinen Suomen mestari Pasi Hotinen ajavat kotiyleisön edessä hienoa ajoa. Juuri nyt ero on 1,5 minuuttia pääjoukkoon, ja kyllä yli 0,5 minuuttia vielä menee, joten yli 2 minuutin tuo ero pääryhmään tällä hetkellä on. Ja pääjoukko on tällä hetkellä lähestymässä maalialuetta, mutta kello käy. Ero tällä hetkellä 1:50, ja tuonne 2:15 paikkeille tuo ero tulee olemaan. Joten nyt viimeisen 6 kilometrin aikana ero on pysynyt suurin piirtein samana, koska tuolla kierroksen puolivälissä se oli 2,5 minuutin paikkeilla. Nyt pääjoukko kaartaa tänne, kello käy 2:10 mennyt. Ero on tuollainen 2:20, ja siinä pääjoukko pitkänä nauhana. 2:20 on tuo ero tällä hetkellä. Ja näin on sitten 6 kierrosta ajettu, ja kärjen aika oli 1:39.27. Ja Norjan Roar Skåne on tällä hetkellä pääjoukon vetäjänä. Hänhän on Norjan aika-ajo mestaruuskilpailujen
hopeapoika, ja tämä viittaa hieman siihen, mitä sanoit, että norjalaiset ehkä ryhtyvät pääjoukossa tekemään töitä, koska he eivät välttämättä luota omaan edustajaansa Kjetil Christianseniin tuolla pääryhmässä. Nyt täytyisi sitten myöskin suomalaisten olla hyvin varuillaan, että jos norjalaiset lähtevät takaa, että saataisiin lisää myöskin sinivalkoista väriä sinne. 8. kierros on nyt menossa, eli puoliväli on ohitettu, ja kärkikahdeksikko. Siinäkin on pientä eloa tällä hetkellä, ainakin Mikael Anderssonilla, ruotsalaisella, on ollut siellä vaikeuksia. Mutta siellä on vain 8 miestä kärjessä tällä hetkellä, ja nimilistoista varmastikin tajuatte, että Juho Suikkari on poissa kärkijoukosta. Hän koki 7. kierroksella rengasrikon ja on pääjoukossa tällä hetkellä. 7. kierroksen täyttyessä kärkiryhmän ja pääjoukon välinen ero oli 2 minuuttia 9 sekuntia, eli ero oli pienentynyt kierroksen aikana 11 sekunnilla, ja norjalaiset tekivät pääjoukossa töitä, kuten hieman ounastelimmekin. Ja tuo kärkikahdeksikko elää tällä hetkellä koko ajan. Tämän kierroksen alkuvaiheeseen asti kaikki 8 miestä teki tasaisesti töitä, mutta nyt viimeisten 3-4 kilometrin aikana on selvästi repeämistä tapahtunut, ja ilmeisesti siellä muutamat jätti vetovuoroja väliin, ja sen takia tässä nyt pyritään ratkaisuihin. Juho Suikkarin rengasrikko oli valitettava asia. Pasi Hotinen on sitä vastoin ajanut erittäin terhakasti, ja tuossa vähän aikaisemmin, kun noita irtiottoja yritettiin, niin Pasi veti niitä aina kiinni. 9. kierros täyttyy, eli hetken kuluttua kilpailijoilla 6 kierrosta matkaa maaliin. 2 tuntia 30 minuuttia on jo poljettu, ja kärkikahdeksikko on edelleen koossa, ja Pasi Hotinen hyvin siellä kärkikahdeksikon aivan terävimmässä kärjessä. Ero pääjoukkoon on koko ajan kasvanut, vaikka tässä kärkikahdeksikossakaan ei tällä hetkellä oikein vetovuorot pelaa. Siellä on ollut erimielisyyksiä vetohommista. Esimerkiksi Ruotsin Mikael Andersson on ollut hyvin vaisu. Sitä vastoin Suomen Pasi Hotinen on ajanut erittäin vahvasti koko ajan, ja tässä on ollut pieniä irtiottoyrityksiä kärkijoukon kesken, niin Pasi on aina ollut mukana tuossa aivan terävimmässä kärjessä. Vauhti on koko ajan ollut melko mukavan tasaista. Nopein kierros oli tuo toinen kierros, jolloin irtiotto tapahtui. Siihen käytettiin 15.52. Sitten seuraavat kierrokset mentiin 16.19, 16.51, 17.24, 17.47 ja niin poispäin. Ja nyt täyttyy siis 9. kierros, ja se täyttyy ajassa 2.32.36. Ja siinä joukkoa veti Ruotsin Magnus Knutsson ja hänen vierellään sitten toinen ruotsalainen Mikael Andersson, ja siellä vetovuorot vaihtuvat. Ja 6 kierrosta sitten jäljellä, ja seurataan sitten mikä on ero pääjoukkoon, joka ennakkotietojen mukaan olisi noin 3 minuuttia tällä hetkellä jäljessä. Pääjoukko on lähestymässä myöskin jo, ja näyttää siltä, että tuo ero on ruvennut jonkun verran pienenemään. Ja katsotaan, ketä siellä kärkijoukossa on. Onko norjalaiset edelleen tehneet töitä? He ovat lähinnä vastanneet pääjoukon vauhdista. Ja numerolla 45 pääjoukkoa tällä hetkellä vetää Ruotsin Raul Fali. Kyllä. Ja toinenkin ruotsalainen siinä heti hänen perässä. Ja tällä hetkellä minuutti 10 sekuntia siitä, kun kärkikahdeksikko meni tämän maalipaikan. Ja tuo ero tulee olemaan tuollaista 2 minuutin luokkaa, joten näyttää siltä, että nyt pääjoukossa on ruvettu pitämään vauhtia. Niin, eroahan oli 2 minuuttia 42 sekuntia edellisen kierroksen täyttyessä, ja nyt tuo ero taitaa jäädä hieman alle 2 minuutin, 1.30 juuri nyt. Ja alle puolen minuutin tuosta pitäisi tulla tähän lähtömaaliviivalle, ja jossa eron sitten saamme. Ja pääjoukolla noin 100 metriä tähän maalin kohdalle, ja heillä alkaa sitten myöskin 10. kierros. Ja ero on minuutti 51 sekuntia, ja siinä kärjessä veti numero 63 Norjan Finn Vegard Nordhagen. Ja suomalaisista ainakin Kari Myyryläinen on noussut nyt aivan tuohon
päähän hän oli tuolla 10.–12. pääjoukossa, eli selvästi tarkkailemassa asemia vauhdin kiihtyessä. Siinä menee Myyryläinen, numero 4. Ja kuten hyvin näkyy, niin nyt vauhtia on pääjoukossa selvästi lisää. Siitä kertoo sekin, että ero on vähentynyt 50 sekunnilla kierroksen aikana. Pohjoismainen mestaruus miesten kilpailussa on vain 4 kertaa tullut Suomeen. Ensimmäinen tuli Raul Helperin toimesta vuonna 1930 Kööpenhaminassa ja Helperi uusi mestaruutensa vuotta myöhemmin Tukholmassa. Sen jouduttiin odottamaan aina vuoteen 1974, jolloin Norjan Trondheimissa Harry Hannus voitti mestaruuden ja sitten vuotta myöhemmin Turussa 2 kerran saarella Mauno Uusivirta voitti aivan senttipelillä myöhemmin olympiavoiton korjanneen Bert Johanssonin. 125 kilometriä on kohta takana, eli 10. kierros on täyttymässä, kun 2 tuntia 48 minuuttia hetken kuluttua on kamppailua käyty. 8 miestä edelleen tuossa kärkijoukossa, mutta ennakkotiedot kertovat, että tuo minuutin ja 51 sekunnin suuruinen ero 9 kierroksen jälkeen olisi kaventunut lähelle minuuttia. Ja tuossa kärkikahdeksikossa niin vetovuorot eivät enää pelaa. Siellä on toinen puoli suunnilleen, kun pitää vetovuorosta huolta, ja sitten vastaavasti 4 ajajaa ovat vaan mukana tuossa peesissä, ja siitä johtuu, että semmoista yhteishenkeä, mitä tässä ryhmässä alkuvaiheessa oli, niin ei enää viimeisten kierrosten aikana ole ollut. Ehkä tämän joukon aktiivisin ajaja on ollut tuo numero 86, Van Scharling, tanskalainen, joka on koko ajan ollut, silloin kun tämä ryhmä on ollut hajoamassa, niin aina siinä kärjen mukana. Aivan samoin kuin Suomen Pasi Hotinen, joka on aivan tarkasti kyllä varjostanut kärkeä, että hän ei ole missään vaiheessa laskenut tätä ryhmää hajalle, mutta aina pienistä irtiotoista huolimatta ryhmä on tullut yhteen, ja nyt siis 10. kierros kohta täyttyy, niin on mielenkiintoista nähdä, kuinka pääjoukko, onko tuo ero pienentynyt. Viimeinen tieto, mikä meillä on, se on tuo minuutti 5 sekuntia. Ehkä kaikkein laiskin tässä kärkiryhmässä vetojen suhteen on ollut Ruotsin Magnus Knutsson, joka on pysynyt tuolla häntäpään valvojana lähes koko ajan eikä ole tullut lainkaan vetovuoroihin. Mikael Andersson oli tuossa suoralla hetki sitten vedossa ja hänen edellään siinä menee tuo 37 Magnus Knutsson. Harvemmin on kärjessä ollut Norjan Christiansen, mutta hänkin sentään aina silloin tällöin. Ilmeisesti ruotsalaisten kesken on jotain. Tässähän on Mikael Andersson Ruotsin maajoukkueesta ja sitten vastaavasti Magnus Knutsson on tässä pankkijoukkueessa, ja juuri joukkueen aikaanhan kerroin siitä, että Ruotsissa on hiukan erimielisyyksiä valinnoista, ja ehkä nämä kuvastuvat myöskin tässä kilpailussa. Nyt joka tapauksessa siis 10. kierros täyttyy, 2/3 takana, 1/3 kilpailua jäljellä, ja kilpailun ehkä kovimmat vaiheet ovat vielä edessä. On nyt mielenkiintoista nähdä, miten tuo ero on kehittynyt. Siinä tuo kärkikahdeksikko Ruotsin Mikael Andersson kärjessä, sitten Pasi Hotinen ja Tanskan Jakobsen. Eli 2:50:17 väliaika 10 kierroksen 125 kilometrin jälkeen, ja tuohon kierrokseen käytettiin 17:41. Mutta nyt näyttää taas siltä, että ero on kasvanut. Se on varmasti nyt jo taas 2 minuutin luokkaa, vaikka välillä pääjoukko ajoi tuohon minuutin päähän, niin nyt näyttää, että pääjoukossa ei tällä hetkellä taas ole vetoa päällä. Ja tästä hyvin näkee, niin aika laiskasti pääjoukko ajaa tänne pitkälle maalialueelle. Ja kohta on minuutti mennyt siitä, kun tuo kärki meni, joten ero on tuota 2 minuutin luokkaa, kun se vastaavasti jo 6 kilometriä aikaisemmin oli vain minuutti 5. Nopeastihan tuo ero tietenkin kasvaa silloin, kun pääjoukossa ei tehdä töitä. Sama vetäjä 100-metrisen toisensa jälkeen tuossa kärjessä, kunnes kyllästyy ja heittää sivuun. Takaa ei tule kukaan vauhdilla, mutta nyt sitten ampaistaan sieltä vasempaan reunaan, ja selvästikin pääjoukossa kyttäillään nyt hieman mahdollisuuksia hajottaa tuo pääjoukko, ja siitä on nyt
2468 miehen kärki, joka lisää huomattavasti vauhtia. Ja ero tulee olemaan noin minuutti 45 sekuntia. Ja siinä pitkänä nauhana pääjoukko, joka on myöskin vähän repeilemässä. Ja näin niin pääjoukkokin aloittamassa 11 kierroksen. 10 kierrosta on takana. Tuollaista 1.40 luokkaa, ehkä hieman päälle on tuo ero. Se ei ole toivoton, onhan matkaa vielä 5 kierrosta, joten mikäli vetohaluja pääjoukossa syntyy, kyllä nuo karkulaiset vieläkin kiinni saadaan ja muilla on omat mahdollisuutensa mitalitaisteluun nousta. Minuutti 43 sekuntia virallinen ero 10 kierroksen jälkeen kärkikahdeksikon ja pääjoukon välillä. Kilpailun 11 kierros on menossa ja kärkikahdeksikko on parhaillaan tulemassa tähän Repsanriihen mäkeen, joka on tämän kilpailun ruoka- ja juomahuoltoalue. Ja kaikilla kierroksilla saavat kilpailijat ottaa tässä sitten evästä. Kilpailijat lähtevät yleensä sillä lailla liikkeelle, että 2 juomapulloa on mukana, sitten banaania, rypäle sokeria ynnä muuta taskussa. Ja tässä mäessä sitten kilpailun aikana seurojen ja maajoukkueiden huoltajat antavat lisäevästä, niin kuin tässä juuri numero 86, Tanskan Van Sarling, sai tuollaisen ruokapussin ja hän pistää sitten taskuunsa sieltä banaanit ynnä muut. Ja juomapullot tietysti pistetään tuohon rungossa olevaan telineeseen. Ja tässä pientä rakoilua kärkikahdeksikossa. Niin kuin sitä on ollut viimeisten 3 kierroksen aikana jatkuvasti. Tuo ei vielä kai kovin paljon merkitse, mutta mikäli pääjoukko saa jälleen yhteistyönsä käyntiin ja alkaa lähestyä, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä myös täällä kärkikahdeksikossa alkaa jotain tapahtua. Kyllä nyt näyttää siltä, että siellä on myöskin väsymystä. Siellä ei ole yksistään nyt taktillisia kuvioita, vaan myöskin kilpailun pituus on jo sentään lähellä 3 tuntia, niin se alkaa myöskin painaa. Kaiken kaikkiaan tämä kilpailu tänään tulee kestämään noin 4 tuntia, 15-4 tuntia 20 minuuttia. Normaalistihan tuota ruokailua ei sallita kilpailuissa aivan ensimmäisten kierrosten aikana, mutta pari viime päivän helteet täällä aiheuttivat sen, että kilpailun jury päätti, että alusta alkaen ruokahuolto on sallittu. Eikä ainakaan minä näe siinä mitään negatiivista, että näin on päätetty. Ja se helpottaa sikäli, että eihän tosiaan joka kierroksella oteta, mutta silloin nämä huoltajat pystyvät eri kierroksilla antamaan eri miehille. Ja yleisen käytäntö on se, että siinä 120 kilometrin jälkeen normaalisti, mutta täällä tuli tämmöinen päätös ja se helpottaa ainakin huoltajien toimintaa. Mikael Andersson tuossa kärkikahdeksikossa 11 kierroksen loppuvaiheessa ottaa pientä eroa muihin. Ja nimenomaan tämä Mikael Andersson on tämän vuonna voittanut Postkiiron ja pidetään Ruotsin kaikkein parhaana ajajana tällä hetkellä. Ja hän ajaa nimenomaan Ruotsin maajoukkueessa. Mutta kiinni otetaan hänet ja siinä tulee Norjan Kjetil Christiansen, joka ottaa heti kärkipaikan, mutta pientä repeilyä on. 1, 2, 3, 4, eikä Hotista näy tässä 4 ryhmässä. Toivottavasti nyt Lasilla ei ole mitään suurempia vaikeuksia. Selvähän on, että tuo Anderssonin, joka iskee uudelleen. Ja sitten näyttää vihaisesti siinä muille, että menkääpäs nyt tekin tekemään töitä. Tällaista tämä pyöräily aina silloin tällöin on. Tuntumassa on myöskin puolustava Pohjoismaiden mestari numero 76 Klaus Möller, joka juuri tässä ohitti hetki sitten Anderssonin. Ja näyttää jälleen siltä, että tuo 8 miestä tulee yhteen tuosta pienestä repeilystä huolimatta. Mutta kilpailu on nyt jo niin pitkällä, yli 3 tuntia ollaan ajettu, että millä hetkellä tahansa voi tämän kilpailun ratkaisu tapahtua. Ja tuolla pääjoukossa on myöskin ruvennut tapahtumaan sieltä Norjan Björn Sterensen ja Tanskan Lennie Christensen ovat lähteneet tätä kärkikahdeksikkoa ajatamaan takaa ja jälleen Mikael Andersson tykittää siellä. Joten tällä hetkellä kärki elää. Vai onko nyt Magnus Knutsson, tuo toinen ruotsalainen vaihteeksi? Ei, kyllä tämä on Mikael Andersson. Kyllä on Andersson tämä. Ja
merkillistä tuo ruotsalaisten keskinäinen kähinä tuossa kärkijoukossa. Se ei anna oikein hyvää kuvaa Ruotsin mahdollisuuksista ja jälleen kiinni ajo selvä. No nyt sitten muodostumassa 3 miehen ryhmä. Selvää uutta irtiottoa tehdään koko ajan ja tällä hetkellä näyttää, että Mikael Andersson yrittää todella ratkaisuja. Hänen mukanaan siinä Klaus Wöller, tuo Pohjoismaiden mestaruutta puolustava, ja myöskin Christiansen. Tällä hetkellä siis 3 kärki, mutta erot ovat niin pieniä, että mitään ratkaisua tuskin vielä on tullut. Ja juu, sieltä tulee jo muutkin taas kasan jälleen ryhmä yhtenäisenä. Mutta nyt on mielenkiintoista nähdä se, että kuinka tuo kova kaksikko, joka ajaa tätä kärkijoukkoa takaa. Nyt vastaavasti Ruotsin Magnus Knutsson iskee. Tämä ruotsalainen ei ole maajoukkueessa ja siitä johtuen juuri Mikael Anderssonin ja Magnus Knutssonin kesken siellä on pientä vetovuoroissa etenkin ollut erimielisyyttä. Mutta yhdessä, lähestulkoon yhdessä ollaan jälleen. Ei tuo kärkikahdeksikko aivan vielä ole hajoamassa. Uskoisin, että tästä tempovasta rytmistä huolimatta se pysyy vielä jonkun aikaa kasassa. Siinä nyt yksi ja toinen kokeilee omia kykyjään, mutta pidän aika selvänä sitä, että harvempi lähtee tuosta joukosta yksin tällä hetkellä vetämään. Tällaista irtiottaa nyt joka tapauksessa Magnus Knutsson, mies, joka voitti perjantaina Ruotsin P-joukkueessa joukkuejon Pohjoismaiden mestaruuden, ja hän on vahva aikaja ja yrittää nyt karkuun yksinäisen ajaja, mutta tuskin onnistuu. Ei, kyllä varmastikin viime vuoden mestari Möller, Tanska, Andersson, Hotinen kiskovat tuon eron kiinni. Niin kuin juuri tällä hetkellä näyttää tapahtuvan. Ja tässä sitten tuo kärjen takaa tuleva ryhmä, siis Björn Sterensen Norjasta, Norjan ehkä tämän hetken tunnetuin maantieajaja, ja sitten Tanskan Lennie Christensen, ja he ovat vajaan minuutin tätä kärkikahdeksikkoa jäljessä, ja kovin lähellä on jo sitten pääjoukkokin. Näin täyttyy siinä 11 kierros, ja 3:07.40 on käytetty, kun kilpailijoilla on 4 kierrosta matkaa maaliin, ja tässä tulee sitten pääjoukko. Ja siinä hetkeä aikaisemmin Mikael Andersson oli yrittämässä taas irti. Pääjoukko on pysynyt suurena ja tuo ero ei ole kuin reilu minuutti. Kaikki on vielä mahdollista. Kyllä vain, nuo 2 tuossa välissä ovat, eli nämä miehet ovat noin minuutti 58 sekuntia jäljessä, ja siinä Stenersen norjalainen tällä hetkellä vetovuorossa. Ja 4 kierrosta jäljellä, ratkaisevat kovat kierrokset ovat edessä, ja pääjoukko ei ole myöskään kaukana. Siinä tuo takaa-ajossa oleva kaksikko. 58 sekuntia jäljessä kärkikahdeksikkoa tämä parivaljakko, jossa siis 87 on Lennie Christensen Tanska ja numerolla 55 Norjan Björn Stenersen. Ja pääjoukko myöskin jo siinä maalin kohdalla ja ero noin minuutti 16 sekuntia ja 4 kierrosta jäljellä. Ja pääjoukossa selvästi pientä eloa myös koko ajan. Tanskalaisen, norjalaisen pieni irtiotto on jo onnistunut ja luulisin, että myös suomalaiset kohtapuolin pyrkivät tuosta pääjoukosta karkulaisten tavoittamiseen. Pari suomalaista erittäin hyvissä asemissa aivan kärjessä. Kahdestoista kierros täyttyy ja Magnus Knutsson, Ruotsi, tuo kova mies, joka otti joukkoja, jossa täällä jo mestaruuden, on tehnyt pienen eron tuossa kärkikahdeksikossa ja hän johtaa tällä hetkellä yksin kilpailua, kun hetken kuluttua hänelle alkavat 3 viimeistä kierrosta. 7 muuta kärkiryhmän miestä ovat edelleen yhdessä ja sitten on mielenkiintoista nähdä, kuinka tuo pääjoukko, kuinka kaukana se on, mutta joka tapauksessa Magnus Knutsson on repäissyt selvän eron ja tulee tähän maalin kohdalle aivan kohta, ja sitten nähdään, kuinka suuri tuo ero seuraavaan 7 ajajan joukkoon ja pääjoukkoon. Ja siinä Magnus Knutsson ruotsalaisesta pankkijoukkueesta
3 kierrosta hänellä jäljellä ja sitten tuo 7 ajajan ryhmä kaartaa myöskin tähän. Eroa ei ole kovin paljon, mutta se on koko ajan kasvanut. Ja tässä ryhmässähän on myöskin sitten Pasi Hotinen ja ryhmä kaartaa. Ja Mikael Andersson Ruotsi yrittää irti ja ero 20 sekuntia. Siis 20 sekuntia oli eroa. Niin, Mikael Andersson Ruotsi pyrkii siinä Knudsonin perään, mutta sitten tulee jo seuraava ryhmä. Ja eloa on tällä hetkellä melkoisesti tuossa ryhmässä. Se ei ole mikään pääjoukko. Siinä on ehkä kymmenkunta polkijaa, jotka tulevat nyt tähän lähtö- ja maalipaikalle. Ja näin heidän eronsa aivan terävimpään kärkeen tuollainen 45 sekuntia. Ja suomalaisista Kari Myyryläinen oli tuossa ryhmässä. Ja sitten tulee jo seuraava ryhmä. Ja Miika Hietanen Suomi oli tämän ryhmän kärjessä. Nyt Kyllä alkaa vain tapahtua. Ja tuossa Miika Hietanen oli noin minuutti 10 sekuntia kärkeä jäljessä. Ja 12,5 kilometrin lenkkiä edessä. Kaikki on vielä mahdollista. Ja täyttämässä on 13 kierros, eli kilpailijoilla on 2 kierrosta, 25 kilometriä matkaa maaliin, kun maalilinja on ohitettu ja ylitetty. Ja kuten kuva teille kertoo, Magnus Knutsson Ruotsi pitää yhä johtopaikkaa hallussaan, on yksin kärjessä, mutta matkaa on vielä 25 kilometriä ja pääjoukko on ajanut käsityksemme mukaan tuon muun ryhmän jo kiinni ja toinen kilpailija taitaa olla tällä hetkellä myös sitten karkuteilla tuolta pääjoukosta. Tilanne on se, että Magnus Knutsson on siis kärjessä ja tulee juuri tähän maalin kohdalle ja sitten 2 kierrosta jäljellä ja Tanskan tämän vuoden maantiemestari Kim Markussen on lähtenyt sitten ajamaan takaa ja hän on vain 10 sekuntia johtavaa Knutssonia jäljessä ja sitten tulee seuraava ryhmä. Ja siinä ennakkotietojen mukaan myös syömäläisväriä. Miika Hietanen vetää tätä ryhmää. Ja Miika Hietanen vetää tätä ryhmää. Ja vain 22 sekuntia aivan terävimmästä kärjestä, eli Ruotsin Knutssonista on tämä ryhmä perässä ja siinähän taisi olla myös Kari Myyryläinen. Pasi Hotinen ja Jyrki Tujunen. Ainakin nämä kerkesi poimia ja tässä sitten kuvassa Miika Hietanen vetää ryhmää. Ja tässä ryhmässä on kaikkiaan tuollainen 30 ajajaa. Ja ainakin nämä suomalaiset, siis Miika Hietanen, Pasi Hotinen, Kari Myyryläinen, Jyrki Tujunen pystyy tuolta tunnistamaan. Ja selvästi taktikoidaan tässä nyt. Haetaan linjoja, haetaan ratkaisupaikkoja, jotta päästäisiin tuonne 2 kärkimiehen perään heidän rajuun taka-ajoonsa. 2 kierrosta siis vielä jäljellä ja kaikki on mahdollista. Neljännentoista kierroksen alkuvaiheessa Tanskan Kim Markussen, joka 13 kierroksen täyttyessä oli 10 sekuntia johtavaa Knutssonia perässä, suorittaa rajua taka-ajoa ja koko ajan saavuttaa Knutssonia. Ja tässä ero on enää muutama 10 metriä ja Tanskan tämän vuoden mestari ottaa Knutssonin juuri tällä hetkellä kiinni. Ja näin on tällä hetkellä kärjessä kaksikko Kim Markussen Tanska ja Magnus Knutsson Ruotsi. Ja sitten pääjoukko ajaa vastaavasti tätä kärkikaksikkoa takaa. Magnus Knutsson ja Kim Markussen ovat nyt tuolla patotiellä ja vuoroveto on sujunut melkoisen mukavasti. Tässä Tanskan Kim Markussen, tämän vuoden Tanskan mestari, joka vetää kyllä erittäin kovaa. Vauhti on tuollaista 50 kilometrin tuntivauhtia ja siitä sitten näette teknisesti kuinka tuo vaihto tapahtuu.
mutta hyvin hänkin vetää. Tuossa välittömästi tuon Markussenin ylösajon jälkeen Magnus Knutsson ehkä hieman peesasi, tavallaan veti henkeä oman irtiottonsa jälkeen, mutta oli kuitenkin niin tarkka, ettei päästänyt tanskalaista karkuun, ja nyt tuo yhteistyö pelaa hyvin. Se oli aivan luonnollista, koska Knutssonilla oli melko pitkä irtiotto, jossa hän teki yksin töitä. Ja siinä sitten seuraava 4 ajajan ryhmä, joka on lähtenyt ajamaan tätä kärkikaksikkoa perään, ja näytti niin kuin siinä olisi myös suomalaisväriä. Yksi suomalainen oli siinä mukana, ja tässä sitten seuraava ryhmä, joka on edellisestä noin 100-150 metriä jäljessä, ja siinäkin suomalaisia. Kim Markussen vetää ja katselee siinä taakseen, katselee ehkä hieman huolestuneena, ja sieltä takaa tulee, sieltä tulee 37 Magnus Knutsson tietenkin, mutta selvästi nyt tuo jälkijoukko, 4 kilpailijaa ottavat heidät kiinni, ja näin tuo kärkiryhmä ei olekaan enää 2 suurin, ja siinä on mukana myös Miika Hietanen numeroa 2. Ja näin on tällä hetkellä siis kärjessä 6 ajajan ryhmä, ja kilpailua on enää jäljellä tuollainen 5-16 kilometriä. Ja 14 kierros täyttyy, ja tuo 6 kilpailijan kärkiryhmä, jossa siis mukana numerolla 2 Suomen Miika Hietanen, ja sitten siinä on numero 27 tietenkin Kente Nilén, Ruotsi, siinä on 33 Mikael Andersson, Ruotsi, on 37 Magnus Knutsson, Ruotsi, ja on vielä 32kin Glenn Magnusson, Ruotsi, eli Ruotsilla erittäin kova panos, ja sitten Kim Markussen, Tanska. Eli peräti 4 ruotsalaista, tanskalainen ja suomalainen kärkiryhmässä, joka hetken kuluttua aloittaa viimeisen kierroksen, ja muu joukko on sekin vielä melko mukavassa tuntumassa tuohon 6 kärkijoukkoon. Erittäin tiukka, kova, hieno, jännittävä kilpailu käydään nyt miesten Pohjoismaiden mestaruudesta. Ja erittäin hienoa myös se, että Miika Hietanen on Suomen edustajan tuossa kärkijoukossa, ja Miikahan asustelee nykyisin Saksassa. Ja niin lähti kärkikuusikko viimeiselle kierrokselle. Miika Hietanen asuu Saksassa, mutta on edelleen Suomen kansalainen ja kilpailee muuten ensimmäisen kerran tänä kesänä Suomessa nimenomaan näissä pohjoismaisissa mestaruuskilpailuissa. Ja siitä kun kärki meni, on nyt kulunut 15 sekuntia, ja seuraava ryhmä lähestyy tätä maalialuetta. Katsotaan, sielläkin on pientä repimistä, ja tämän ryhmän kärjessä lähtee viimeiselle kierrokselle Suomen Kari Vyyryläinen, ja hänen perässään numero 84, joka on Tanskan Bart Jakobsen. Ja seuraavassa ryhmässä sitten Pasi Hotinen mukana. Pasihan oli alkuvaiheessa 8 miehen johtoryhmässä mukana, tai 9 miehen johtoryhmässä mukana, mutta joutui sitten rengasrikon takia luopumaan. Ja 30 sekuntia on tuo ero kärkikuusikon, jossa siis Miika Hietanen on mukana, ja seuraavan joukon välillä. Ja kyllä ruotsalaisten asemat tuossa kärkikuusikossa ovat erittäin hyvät. Heillä on äärettömän vahva miehitys siinä. Ja Mikael Andersson, joka oli silloin aikaisemminkin siinä pitkässä irtiotossa mukana, on edelleen vahvoilla ja nousi tähän kärkijoukkoon juuri tuolla Patotiellä. Viimeistä kierrosta viedään noin 6 kilometriä. Hieman päälle on kärkikuusikolla matkaa maaliin, mutta eipä ole paljon enempää tuolla pääjoukollakaan, joka näkyy keskellä kuvaa tällä hetkellä tuolla Patotiellä. Eroa on vain tuollainen 10-15 sekuntia, hieman toista 100 metriä. Ja sitten tullaan tuohon toiseen ratkaisupaikkaan nousuun, ja jälleen tempo nousee. Ja Suomen Miika Hietasella selvästi vaikeuksia siinä. Kyllä, toivotaan, että Miika pystyy tuon raon imemaan kiinni, mutta selvästi vaikeuksia heillä on. Ja tällä hetkellä siis aivan kärjessä 5 ja sitten Suomen Miika Hietanen ja pääjoukko aivan lähellä.
Näin sitten lähestytään maalia ja kuten kova kertoo, tuo kärkiryhmittymä ajettiin kiinni ja kiritaistelu tullaan jälleen kerran näkemään. Ja lähes kaikki ovat yhdessä. Varmasti tuollainen 60 ajajaa on nyt kamppailemassa pohjoismaista mestaruudesta ja siellä yritetään ratkaisua, sillä maaliin on tosiaan enää reilu kilometri. Ovatko tanskanperit valkoinen, mutta sitten ruotsalaisia ainakin heti siinä perässä. Ja tästä kuvasta on aika toivoton erottaa tarkasti Suomen sinivalkoista maajoukkueasua ja sitten muuthan ovat seura-asuissaan ja niin poispäin, joten tunnistaminen tästä kuvasta on toivotonta, mutta eloa on koko ajan tuossa kärkiryhmässä. Koskaan ei pohjoismainen mestaruuskilpailun ratkaisu ole jäänyt tällaiseen ryhmäkiriin kuin nyt. Ja 2 vuoden takainen pohjoismainen mestari Per Moberg Ruotsi iskee ensimmäisenä ja pyrkii ratkaisuun, kun tullaan tänne Ruokolahden keskustaan ajamaan. Toivottavasti tuo ennakkotieto on paikkansa ja kyllä Moberg iskee todella rajusti. Hänellä on tuollainen 100 metrin johto tällä hetkellä, kun viimeinen kilometri on menossa. Kyllä mestaruuspelu tulee menemään Ruotsiin niin vahvasti. Moberg tätä loppuosuutta tulee. Hänhän putosi joukkue, jossa Ruotsin joukkueesta, tästä pankkijoukkueesta, joka voitti sen, mutta nyt tänään hän ottaa pohjoismaisen mestaruuden. Ei ollut matkalla kerrankaan kärkikuvioissa mukana, mutta on kärkikuvioissa juuri oikealla hetkellä, juuri silloin kun pitääkin, silloin kun mestaruus ratkaistaan ja viimeinen suora aukeaa hänelle ja hän katselee rauhassa taakseen. Hän tietää, ettei pääjoukko pysty enää tavoittamaan ja näin 39 numerolla Per Moberg Ruotsi ottaa kultaa ja 44. Patrik Serra, tuo entinen ammattilainen Ruotsista, ottaa hopeaa. Siis päivä oli Ruotsin, mutta kilpailu oli jännittävä, elävä. Ja loppujen lopuksi irtiotot ajettiin aina kiinni ja viimeinen isku sitten tuossa kilometriä ennen maalia Per Mobergilta onnistui ja niin hän uusi mestaruuden. Toinen kerta kun Per Moberg ottaa mestaruuden. Voittoaika 4.17.08, eli vauhtikin oli tänään erittäin vahvaa. Ja tässä Per Moberg ylivoimaisena voittajana maalissa ja Patrik Serra ottaa sitten hopeankin Ruotsiin. Tiukka, hieno, hyvä kilpailu, joka päättyy Per Mobergin Ruotsi voittoon. Per Moberg on Örebrosta ja hän on syntynyt toukokuun 22. päivä vuonna 1967, on 184 senttiä pitkä ja painaa 70 kiloa ja otti näin toisen henkilökohtaisen pohjoismaiden mestaruutensa. Ruotsin Per Moberg voittoaika 4.17.08 ja näin Moberg otti toisen henkilökohtaisen pohjoismaiden mestaruutensa ja menestys täällä hänellä hyvää. Tulihan joukkue, jossa myös mestaruus. Hopeaa vei Patrik Serra, tuo Ruotsin entinen ammattilainen, 2 sekuntia heikommalla ajalla ja pronssimitalikin Ruotsiin. Michel Lafis otti henkilökohtaisen pronssimitalin, joukkue hopeamitalin lisäksi. Ruotsalaisten menestystä täydentää 4. tilallaan vielä Björn.